Ja tervetuloa vielä loppukahveille. Hurrikaani Lakkapää 3-2, Urho TV ja tupa täysi. Ääntä oli paljon ja kaiken näköisiä vihellyksiä. Aloitetaan kuitenkin itse ottelusta ja kai mennään sitten tuomareihin. Lopuksi ne oli legendaarisia tänään. Martsa, teillä katsoo tilasto 17 torjuntaa. 8 ensimmäisessä ja kolmannessakin 7. Mutta yksi mikä pisti silmään, 17 syöttövirhettä. Teillä on koko kauden ollut pikkasen ongelmaa syöttöruudussa, mutta toisaalta tuo torjuntapeli on kuosissaan, niin onko nyt painopiste ollut näissä viimeisissä peleissä, että yritetään tuota syöttöpeliä parantaa? Koska torjuntapelihan on aika isolla tavalla mallilla. No, ei. Seuraava. Mitä kysyy? No kyllä tuo pojalla kasvaa itseluottamus. Siinä on tiukoissa paikoissa, vaan pitäisi olla pää kylmällä. Eikä yritetä liikaa. Mutta siinä järkevät vain ratkaisut varsinkin nyt kun oli erien lopussa. Kuitenkin tuli 3 kertaa muistaakseni tuplavirhe Spencerille ja Patrickille. Ja kun siinä riitäisi, että yksinkertaisesti panisi toisella puolella. Se myöskin vaikuttaa totta kai se torjumisen, että paras linja menee ohi. Että Brettsillä ei torju ollenkaan, kun tulee niitä syöttöjä virheitä. Mutta samalla mallilla kuitenkin jatketaan. Itse ainakin odotin enemmän, että mä ajattelisin ruokkinut keskellä ihan liikan ehdotonta pelaajaa, eli Brett Dalyä, mutta 11 passia. Oliko tässä joku taktinen juttu, että katsotaan pikkasen tuota keskihyökkäystä ja annetaan näille pitkille jäjille laitaa enemmän ruokaa? No ei. Voisin vain toivoa, että siinä kun Brett on ees, että meillä nousisi vastaanottoa parempaa. Että siinä olisi vähän vakuutavaa, että hyökkäys vettelyä, mutta aika hankalaa siellä järjestää, jos joka toinen pallo jää irti. Että kuitenkin laitoista peli tuotetaan, eikä keskeltä. No sitten mennään siihen aiheeseen, mistä me kaikki tykätään ja rakastetaan. Eli tuossa no läpi peliin oli tosi heikkoakin tuo tuomarointi, mutta viidennessä se niinku kärjistyi vielä ja Villekin otti sen pakollisen kortin, mitä aina tulee. Mutta noista tuntuko toi valmentajan silmin, että oli vähän epävarmaa ja oli vaikea hakea sitä linjaa, kun välillä vihellettiin kosketuksia, välillä ei, teillekin mun mielestä muutama vihellettiin ihan turhan päihteen, ja sitten taas meni läpi, niin onko tossa vaikea valmentaa, kun ei oikein tiedä, mitä saa tehdä, mitä ei? No minun linja on, jos kaikki passiiviseita on sormella, kun kentän yli, ne on kaikki virheä. Aina passarit, jotka pystyvät todellakin heittämään puhdas passi. Kaikki muut pitää heittää hiralla. No kuinka paljon valmentaja joutui tuossa viidennessä kierrossa rauhoittelemaan omia, ettei se kuuppa kielu liikaa, koska tänään oli tunnelmaa yleisö prässäs ja tuomarit heitti oman ruosteisen lusikkaansa soppaan. Niin oliko se vaikea pitää oman joukkueen niin kuin hermokurissa? No pikemmin tarvitsin vähän niin, että pelaajat enempää omaa vastuuta. Just meillä sattui aika monta niitä helppoja palloja, joka tavallaan katsotaan kaverin silmin ja otaks siellä semmoisella kysymyksellä. Just niitä palloja, mitä tosi hyvin näkyy, että Jesse hakee kaikki ne helpot pallot ja se on täysin selvä koko kuusikolla, kuka hakee niitä. Meillä ei tällainen siellä epäröitä ja odotellaan jonossa. Teillä tosiaan jatkuu kanssa pelin tahti kiivaana. 2 kotipeliä tällä viikolla, muistaakseni keskiviikkona Sani ja sunnuntaina Sampo. Millä mielellä loppuviikko on? Te taistelette 4. sijasta kynsiä hampain. No joo, kun on niin tiukka takti ja kuitenkin meillä on 4-5 vakiopelaajia, jotka pelaa joka ottelu. Siinä on tavallaan bussi ja vapaa päivä ottelu, sillä taktiilla sitten editään. Selvä, kiitoksia Nortsa. Sitten Ville, anna vaan Nortsa mikrofoni Ville, ei tästä enää huutaa, se huusi äänestä tuo pelissä. Hei, nyt pelattiin taas 5 erää, sä oot jossain vaiheessa itkenyt, kun voitetaan aina 3-0 ja se on hauskaa. Nyt pelattiin 5 erää ja joukkue nousi melkoisesta paskasta. Millä miettii?
No ensinnäkin sä oot itkenyt, että me voitetaan 3-0. Sä sanoit jossain vaiheessa, että 5-0 pelejä täytyy olla enemmän, että joukkue oppii niitä voittaa. Se oli Raisio-pelin jälkeen. Mä olen sen sanonut kyllä ja no niin. se on ihan totta. Sitä mä kysyin. Ja niin kuin sanoin, tai toistan taas, että voitto aina voitto ja mä arvostan tämmösiä 3-2 voittoja ehkä jopa enemmän, koska silloin luultavasti vastustajakin on pelannut niin kuin tänään nähtiin ja erikoinen peli tilastojenkin valossa. OK, Lakkapää voitti 17-9 torjunnat. Me voitettiin puolustukset 68-34, eli puolet enemmän puolustuksia. Meidän se jatkopallon pelaaminen oli hiukan ehkä hakusessa, sanotaan näin, että yritettiin, ehkä Nortsa sanoi, vähän liikaa tietyissä tilanteissa, olisi ehkä riittänyt järkevä ratkaisu, vähän puskettiin kyllä päin sitä Lakkapään torjuntaa, tehtiin siitä osittain myöskin hyvää. Mutta 8. voittoputki, ei tässä nyt kauheasti paineta leukaa rintaa missä nimessä, ollaan tosi tyytyväisiä ja hieno tapahtuma, yleisö syttyi hyvin, en tiedä mistä. Piti sanoa just, että sytytte ja löytyi kunnon kanssa tänään niin kuin yleiskin täällä. Hei, meillä on ihan samanlaisella tahti. Keskiviikkona mennään Pyynikille, sunnuntaina tulee Muurame. Pikkasen mua huolestuttaa nyt, tai ei mua huolestuta, kun sain jopilas loistavan perin, mutta mikä Ypen tilanne on siinä? Kaksi miestä meni yhteen, kuuluu läiskissä. Joo, Akillesjänteeseen tuli pieni osuma, en tiedä, toivotaan, että se on pieni. Ipesin vähän vihjelle, että voisi mennä kentään, mutta en mä halua riskiä ottaa missään nimessä. Tämähän meidän tilanne on, meillä on 2 hakkurin joukkueessa ja kyllähän sen toisenkin täytyy voittamaan päästä pelejä ja tänään pääsi. Tämä tuo vaan lisää leveyttä, lisää laatua meidän joukkueeseen ja erittäin tärkeä taas ne loppukautta kohden. Et ilman Pavelin olemassaoloa niin olisi tänään varmaan ollut toiset lukemat. Tuossa 4. erän jälkeen mä pohdin kopissa rauhallisesti sitä, että me ei ole hyökytty oikeastaan tässä olisi kertaakaan tuosta kutospaikalta. Oliko siinä joku vuoden vastaanotto tai mikä siinä oli? Me ei oikein sieltä tultu kuin ihan kerran 2. No niin, meillä on nyt viime aikoin muutenkaan siitä kauheasti tultu. Niin. No me ollaan vähän painotettu meidän peliä eri tavalla ja kun voitto on tullut, niin se on hyvä, että on erilaisia tapoja pelata sitä peliä. Toisaalta voi olla niin, että se vähän unohtuukin välillä, kun pallo putoo sitten laidoista ja keskeltä tai keskihyökkäyksen kanssa. Ehkä kaikkea ei pystytä toteuttamaan, tietysti yritetään mahdollisimman monipuolisesti pelata, mutta meidän kakkos-ykköspuoli on kehittynyt nytten huomattavasti ja se on ollut toiminta. Niin kuin tänäänkin ihan kohtuu hyvin. Selvä. Kiitoksia valmentajille ja Nortsalle turvallista kotimatkaa. Se kestää Kotvasen aikaa. Keskiviikkona jatketaan Pyynikillä. Kiitos.